Järvisählyn MM-kisat järjestetään nyt toista kertaa Tammelan kunnassa Saaren kansanpuistossa. Seuraavaksi me tutustutaan idean isään, joka kertoo, miten kaikki sai alkunsa. Se lähti vähän silleen, että mä rupesin miettimään, että miten tätä meidän Forssan suuppareiden normaalitoimintaa pystyisi jotenkin rahoittaa ja keksittäisikö jotain. On hankisählyä ja on kaikenlaista touhua biitsifutista ja suofutista, niin sit se vaan yhtäkkiä tuli silleen, mennään järveen. Mites noi säännöt, että poikkeako ne paljon normaalista sählystä? Ei ne oikeastaan hirveästi poikkea, mutta tavallaan me ollaan niinku pidetty kaikista tärkeimpänä sitä, että tuossa ei ketään satu, niin tuomarit on ohjeistettu niin, että ei tule mairat lähelle kasvoja. Kuinka vaikeet oli saada MM-titteli tälle jutskalle, että mitä se vaati? No ei se mitään hirveitä neuvotteluita vaatinut, kun ei ole vielä kai tämmöistä järvisählyn kattojärjestöä maailmalla, niin me vaan sanottiin, että tämä on tässä. Miten intohimoisia pelaajia tänne saapuu, että tuleeko ihan maailman eri kolkista? No intohimoisia saapuu ihan varmasti, mutta ei kai mitään eksotiikkaa. Kyllä me ollaan koko lailla kansallista touhua kuitenkin vielä, vaikka titteli on huomaa, mutta Keski-Euroopan lomat alkaa vasta elokuussa ja me ollaan täällä alkukesästä, niin ehkä siinä on sitten vähän miettimistä tulevaisuutta. Onko tullut mitään erikoisia virityksiä vastaan, että miten joku olisi helpottanut pelaamista? No ei siinä oikeastaan mitään ihmeellisiä. Totta kai kun sä oot polveen tai tuohon reiteen vedessä, niin kyllä jengi on vähän lyhennellyt mailoja ja meillä ei mittailla mailoja, että ehkä sieltä on pientä kuppiakin joku sitten vääntää sinne, että saa pallon paremmin liikkeelle. Mitäs tuolle pallolle on tehty, kun se on saatu noin hyvin kellumaan? Niin, en mä tiedä. Viime vuonna ei oikein puhuttu paljon siitä, että mitä sille on tehty, mutta kyllä se nyt voi jo paljastaa, että se on niinkin simppeliä, että ihan normaali salibändipallon sisällä me puhalletaan irvapallo ja se on tässä sitten keep it simple, olisi ehkä Tami tähän heittää. Mitä mun nyt kannattaisi ottaa huomioon, kun mä lähden tonne pelailemaan? No sun kannattaa ottaa huomioon se, että vähän lyhyempää housua ehkä ja kevyempää vaatetta ja toi vesihän ei ole mitään lämmintä nyt, että ehkä se jälkitouhu sitten sen pelin jälkeen, että saat veren taas kiertää joka puolella. Nyt on vaatteet vaihdettu, ei muuta kuin testaamaan. Nyt on järvisählyt testattu. Mulla oli ainakin tosi hauskaa. Teidänkin kannattaa kokeilla sitä ensi kesänä. Ei muuta kuin kengät jalkaa ja mailla käteen, iloinen mieli päälle ja veteen.